Hiuksia nostattava tervehdys. Mä oon Frankenstein, Frankensteinin tytär. Mikä tekee musta mut? No ainakin mun tyylitajuni. Ai, ja tietty mun sähäkät pultit myös. Kun mä innostun tai hermostun, kipinät sinkoilee. Jokainen mun koulupäivä ihan ekasta asti on aina tuonut mukanaan uusia seikkailuja. Onneksi mä tiedän, että mä voin aina luottaa mun parhaiden kauhisten apuun. On tapahtunut paljon enemmän kuin ehdin kertoakaan. Hei, vilkaise itse! Ihmissusi vai vampyyri? Miksi kumpikin? No Todd molemmat. Tiedät kyllä. Puhutteko pojista? Ei tällä kertaa. Yksi leffa tulee ensi-iltaan. Twihard? Ei kun Twihard 3. Twi komeampi viimeinen kimallus. On nähnyt 2 ekaa osaa 1000 kertaa. Montas kertaa se on? En oo koskaan nähnyt leffaa. No milloin mä oisin ehtinyt? On 16 päivää. Ei oo ollut mahista. Kauhikset, meillä on tehtävä. Mennään luentosaliin. Hei, pois tieltä! Tosi tilanne kyseessä. Tässä on eka leffa. Näin tehtiin toka leffa. On tärkeää, että Frankin eka leffakokemus on täydellinen. Draculaura hoidossa kone. Laguna saada ääni. Mä lisään bass. Muistakaa popcornit. Ja nenäliinat. Voinko auttaa? Ei, istu siinä vaan. Nautissa vaan leffasta. Hei tytöt, mä tiedän vähän sähköstä ja toi näyttää vähän siltä, että te Miten me nyt katsotaan se leffa? Niin, olin pulttejani myöten innostunut näkemään sen. Mitä? Kiinni! Onks hyvä leffa? Mahtavaa! Sä tulet rakastaa tätä. 1000 eka kerta. Nähdään sit mun luona Kasilta. Sun ekat horrosbileet. Sä oot varmaan paniikissa. No kivahan se on. Kunnes pelataan totuutta ja tehtävää. Siinä kaivetaan luurangot kaapeista. Horrosbileet, luin niistä jotain. Aha! Totuus vai tehtävä? Selvitä ystäviesi pimeimmät salaisuudet. Voi ei, Cleo haluu kuollakseen tietää, kenen on ihastunut. Mitä mä nyt teen? Mitä tehdään ekana? Vois pelata. Totuutta vai tehtävää? Joo. On mukana. Vai et sä halua, että saan selville? Oi, hei, tien! Meikataan toisemme. Ei kun ollaan. Suu kiinni. Nyt totuutta vai tehtävää, Frank on eka. Kumman valitset, totuuden vai tehtävän? Tehtävän. Okei, lähetä pojille tekstari, jossa lukee bileet mun luona, levittäkää sanaa. Toi ei oo kyllä hyvä idea. Selvä, totuus. Kenen oot ihastunut? Teen sen. Nyt. Oot sä varma? Okei, lähti. Eikä. En usko, että teit sen. Sun vanhemmat saa sätkyyn, kun pojat rynnii teille. Meillekö? Cleo, se oli sun kännykkä. Se on totuus. Voi ei. Tyypit, Julia sanoi, että se on täällä. Mun mielestä tää on huono idea. Etkö sä muka yhtään halua nähdä sun isäs vanhaa lukiolabraa? Labra sinetöitiin sen päättäjäisten jälkeen, mutta tää luuranko avain avaa oven. Se on kai täynnä mysteereitä ja vaaroja. Älkää koskeko mihinkään. Mitä siellä muka vois käydä? Dude, mitä sä täällä teet? Se oli yksin. Mä kutsuin sen mukaan. Ei käy. Mutta miksi? Oikeesti? Koska meet minne meet, sua seuraa harmit. Antakaa mahis. Mä lupaan, etten koske mihinkään. Hei, ei hätää. Kaikki hyvin. Oi, hei kauhikset, olkaa nyt kilttejä. Joo. Mut muista nyt, älä koske. Mihinkään. Tiedän. Frankensteinin laboratorio. Vähänkö eeppistä? Mitä nää on? Pohtii hän kaukaa eikä koskenut niihin. Mä tiesin, että hakku on ihan aivoton, mutta tää todistaa sen. Mä tein ton mun moka. Mikä hirveä veto me vapautettiin. Oi, se on pikku kisu. Jos se on vaarallinen. Joo, vaarallisen söpö. Aitu tänne moro.
Hei, kutittaa. Eiks toi Satu? Pikkukaveri tykkää musta. Oliks tylsää? Niin, pikkumussu. Meistä tulee ihan pestikset. No, mähän sanoin, että kannattaa ottaa sen mukaan. Hei, kuka puree mua? Mä en todellakaan mene ulos kundin kanssa, jolla on enemmän kuin 4 silmää ja sillä on 8. Voi ei, kotituhous alkaa. Moikka! Voi plää, zombit on hitaita. En ikinä pääse noiden ohitse. Hei, nyt kekkasin. No niin, kauhikset. Nää on karsinat mun kauhusakkijengiin. Osa teistä ei selvii koitoksesta. Mun sakissa ei oo tilaa kuolleelle painolle. Siis ihan ihmetemppuja. No niin juuri, ihmeellisiä temppuja. Just tollasta me ollaan etitty. Mitä? Etitty mihin? Frankie, sä pääsit mukaan kauhusakkiin. Onneksi olkoon. Hyvä, Frankie! Joo, nähdään sitten Ostarilla. Siellä oli alessa supersöpöjä hirviöörkkejä. Sattuiko nuori neiti? Ei, kiitos herra Ilma. Ei pitäisi näprätä kauhunikaattoria niin, ettei näe eteensä. Joo, mä huomasin. Kiitti herra Ilma. Halo? Halo? Mitä? Ei kuulu. Ingessä taitaa olla jotain vikaa. Au! Mä soitan kohta takas. Mun puhelin sekoilee. Liskovaahtoa, lempparia nyt. Voi joku. En tajua miten noin kävi. Oon pahoillani. Okei, toi oli uutta. Suojaan! Hörttinen! Arkaa! Voi on pahoillani. Tää on karsein päivä ikinä. Ai virtamutterit oli väärinpäin. Kuulija, oot paras. Onneksi kauhikseni pitävät musta huolta. Auttaisiko joku? Mä en ehdi kauhusakin harkkoihin, koska sun pulttis rikko patsaan. Ai mitä? Se ei tahdosti ollut mun vika. Hei! Irti musta! Jäin jumiin. Toimistooni nyt. Tuhositte 2000 vuotta vanhan patsaan. Mitä tapahtui? Se oli vahinko. Kautta raan kerron totuuden. Käsken sua! Lopeta! Sä et todellakaan saa tuhota koulumme kallisarvoista omaisuutta. Voi ei! Ja noin siis Frankie yksin rikko sen patsaan. Tuosilka, tai siis, ton tarinan faktat ei nyt ihan pidä paikkaansa, rehtori. 2000 vuotta koulumme. Ensimmäinen opettaja on ollut vankina tuossa patsaassa. Onneksi sinä vapautit hänet. Professori Rautineito on vapautettu. Frankie, puhun koko opettajiston puolesta. Kiitos. Hei, mä autoin. Hei Lorvis, maistaitko automaatin uusia sokrusilmiä? Onks toi näppylä? Todellakin on. Kenellehän mä lähettäisin tän kuvan? No, samahan se vaikka kaikille. Ei! Oltava karsia, kuvattaako mun naama? Mitä sä oot syönyt? En mitään poikkeavaa. Hei, mä kyllä söin niitä uusia sokrusilmiä. Ne on kirottuja. Se varmaan söit pahan silmän. Okei, ei hätää.
Se koski mun naamalle! Julia! Kiitti, että pysytte mun vierellä näinä vaikeina aikoina. Onpas sepö. Mitä? Laguna sano kidusta södeksi. Mitä? Näppylä on poissa! Mut miten? Kauhu sille. Kiitos kamut. Mitä? Ei! Ei! Maistatko jo uusia sokrusilmiä? Mitä? Mitä te zombit siinä taas lumitatte? Zombiparat. Niille pitäisi järkätä oma kaista. Mäpä pyrinkin tänä vuonna Kalmokunnan puheenjohtajaksi ja autan niitä. Mä vedän sun vaalikampanjaa. Koulun ruuat maistuu ihan jakin rehulta. Korjatko sen? Ja teet mun synttäreistä lomapäivän, eikö? Voi, kaikki vaan vaatii multa jotain. Mä vaan vaadin, et häviit. Tää mainos nostaa sun suosiota ainakin 50 pinnaa. Mä oon Frankenstein ja tahdon tehdä Monster Highsta paremman paikan. Niin, mäkin vihaan kouluruuan tasoa. Ja mä ymmärrän, mitä ihmissuudet tuntee täysikuun aikaan. Mut kaikkein eniten mua yököttää se, miten surkeasti zombeja meidän koulussa kohdellaan. Ja nyt hurmataan kansa. Frankie! Ihmissuudet yököttää, mä vihaan zombeja. Muutoksen tuulet puhaltaa mun suuntaan. Eikä siinä kaikki. Mä laajennan parkkipaikkaa. Mä oon ehdolla, koska kukaan ei puolusta zombien etuja. Ja kiellä valkosipuli. Mut paras kuunnella tyyppiä, jota nämä vääryydet oikeesti koskettaa. Lorvis. Voi raukkaa. Mun sydän säikyy. Allergia. Mä oon samaa mieltä. Ja jos tekin ootte, tiedätte miten äänestää. Mitä? Lorvis! Mä kehotin kannattajiani äänestämään Lorvista. Se edustaa zombeja parhaiten. Frankie, sä toimit oikein. No, kai mun synttäreistä nyt tulee vapaa päivä koulusta. Kuka se uusi tyyppi on? Ryder, ja se on tosi urheilullinen. Bloginsa perusteella se on tosi villiheppu. Oi, Claude haluu sen takulla mukaan kallokiitosokkelojoukkueeseen. Asia! Tää paikka pistää pään pyörälle! Ai, hei, Monster High on paikka, jossa jokainen voi olla oma itsensä. No esittele mestat! Jätetäänkö vähemmälle ne liikuntajutut? Se voi loukkaantua! Ryder, oota! Kalligrafiaa! Siistiä vai? Meillä on sulle suunniteltuna vaikka mitä sähäkkää. Kirjastokerho, narunkeräyskerho, kivien tutkimisryhmä. Ai näinkö täällä päin pidetään hauskaa? No joo! Monster High piti kuulemma olla kammottavan räyheä koulu, mutta ei sitten kai! Ryder, oota! Näettekö Ryderia? Ai, ja mä muuten saatoin mainita Kiitiksen. Sehän on kuitenkin koulun mielettömin urheilulaji. Mitä? Ei! Miksi sä päästit sen Kiitisradalle? Kallokiitosokkelo on vaarallista! Hei, ne pojat sanottiin samaa sulle, kun te tahdoitte mukaan. Ehkä Ryder tuntee omat rajansa meitä muita paremmin. Ai jaa! Kaikki hyvin. Hyvin! Toi oli sairaan mahtavaa! Mä pistän heti uusiksi. Enpä tiedä. Sä sanoit, että Monster Highssa mä voin olla oma itseni, eikö? No mä en ole mikään sohvaperuna. Mä oon tällainen. Ja lupaan pyytää, jos kaipaan apua. Käykö? Joo. No, auta yhdessä jutussa. Sitten mun pyörät tulee! Mä menen taas radalle! Kaikilla on jo uuden vuoden juhlafiilis. Tästä tulee kaikkien aikojen paras vuosi. Kaikki muut suunnittelee jotain suurta ensi vuodeksi. Keskiyöhön on enää pari sekuntia. Mä oon vaan vielä valmis ensi vuoteen. Wow, teinkö mä ton? Frankie! Mitä tapahtui? Älä koske mihinkään ennen kuin mä oon korjannut tän. Siinä ne on. Ne ottaa uutta vuotta innoissaan. Voisinpa mäkin. Mä lanseeraan mun oman upean vaatemalliston.
Ai, mikä on vuoden sana Cleolla 2013? Hallinta, tietty. Tietysti sä keksit rokotteen kallorokkoon. Harry, mitä sä teet? Mitä? En ainakaan tee linnaan zombeista. Miten niin? Piu, piu! Operetta kirjoittaa rockabilly-oopperan, Venus siivoo koko Synkerrannan talkoovoimin ja Rebecca hyppää raketillaan Monster Highin yli. Näetkö? Kaikilla mun tutuilla on jo suuret suunnitelmat. Kaikilla paitsi mulla. No sitä jännempäähän se on, jos et tiedä mitä on tulossa. Ehkä. Mieti niitä yllätyksiä, jotka odottaa sua ensi vuonna. Joo, niinpä. Hei, miten susta tuli näin fiksu? No niin, ei sitä tiedä, mutta ei täällä mun pään sisällä mitkään pienet aivot ole. Ai. Ei haittaa, vaikkei tiedä mikä oottaa. Arvaa mitä? Ensi vuodesta tuleekin aika säkenöivä. 3, 2, 1, Oletko säkin uusi oppilas Monster Highissa? Mä oon Katriini. Sä mietit varmaan samaa kuin mä. Sovinko joukkoon? Tykätäänkö musta? Tuu, otetaan yhdessä selvää. Tervetuloa kaikille! Gladi, Laguna, tässä lukkarit ja kaappien numerot. Moi, mä oon Frankie. Tulkaa kierrokselle. Tää on! Ai, noi on suljetut harkat. Mutta muutakin liikuntaa on. Mulle! Ai hei! Anteeksi! Ja 3. tunnin luennon pitää herromätä. Enkä anna kymppejä. Älä pelkää, ei se pure. Mutta ruoka saattaa kyllä joskus purra. Ai hei, Ginafire ja Skelita. Niin hauska tavata. Joo, tosi mukavaa. Ai hei! Uusi lukkikausi, uudet naamat ja niille on luvassa se iso yllätys! Yeah! Halt! Siis se yllätys... Koe! Joo, pistokoe. Koe? Mikä koe? Ai, hei Abby. Purulogian? Jen! Kuulija, älä lörpöttele. Kaikki ovat kilttejä, mutta he salaavat jotakin. Ehkä meistä ei pidetä, ehkä emme sovi joukkoon. Sähäkkää, tulkaa! Tää on Monster High! Tervetuloa! Kaikki tää, vai meille? Mä muistan, miten mua jännitti alussa. En tiennyt, kuuluisinko joukkoon. Te kuulutte. Te ootte Monster High. Me ollaan Monster High. Tää on iso juttu, tosi iso! Henkien nostatus ennen isoa matsia on tärkeä koko koululle. Ja kun me käytetään tätä taika-amulettia, meidän äänet voimistuu niin, ettei huutometrinkään asteikko riitä. No niin, tytöt, aika... Mä oon myöhässä, mut älä huuda. Mikset sä huuda? Joku Cleon amuletti. No, älkää pelätkö. Mä voin koota varakauhusakin tuuraamaan teitä. Te ootte parhaista parhaat ja ainoat, joita kiinnosti. No, näyttäkää taitonne! Ole hyvä. Selvä. Kyllä se siitä treenaamalla lähtee. Ei meistä vaan oo tähän. Jokainen on mitä on. Eikä kannata yrittää olla muuta kuin ollaan, joten mä keksin meille uudet liikkeet. No niin, oppilaat, karmivat suosion osoitukset uudelle kauhusakillemme! No niin, tyypit. Näytetään meidän ainutlaatuiset taitomme. Lähtee! Hyvä Monster High! Kaikki ylös! Hirviöitä, ylpeitä! Kaikki mukaan yhdessä! Tää on Monster High! Arvis, stoppi! No ei se koskaan ennen ole räjähtänyt. Tämä matsi voitetaan takuulla. We
Julia pyysi mua tulkkaamaan teille zombia. Julia on ylpeä lukutoukan tyylistään. Ja syystä. Se on ihan mieletön fanityttö. Sen lempisupersankari on kuolomies. Julia ei kerskuistella itse, mutta se on tosi nerokas. Se kehitti jopa kännykkäsovelluksen. Julia on pelastanut meidät useammin kuin mä pystyn laskemaankaan. Julia vaivaa jokin. Se on hämmentynyt. Mistä sä tiedät sen? Uskokaa pois, se on hämmentynyt jostain. Otetaan selvää. Hei Julia, mitä kuuluu? Sä siis pidät Lorviksesta, mutta et uskalla puhua sille. Ei huolta, Hani. Sun kauhikset auttaa sua. Okei, tytsit, aletaan hommiin. Kerron sulle kaikista tärkeimmän jutun. Mitä tahansa käy, älä oo oma itses. Draculaura kertoo, mitä sun pitää tehdä. Tajut sä? Tilanne, se on arkukäytävällä. Julia ei oo valmis. Frank harhauta sitä nyt. Kaikkea sitä tekeekin. Imartele sitä. Osoita sille, että ihailet se silmiä. Näytä sille, että oot kiinnostunut. Hymyile. Sit sun pitää tehdä näin. Heilauta hiuksias, nojaudu lähemmäs, mut ei liian lähelle, tai se sais hätkyä. Sitten räpyttelet sillä. Oisinpa jo 1700-vuotiaiset saisin deittailla. Hei, just niin kuin sanoin, sen piti olla vaan oma itsensä. Julia, se tykkää susta. Se pyysi sua syömään sen ja muiden kuntien kanssa. Älä ujostele, teillä on ihan varmasti paljon yhteistä öristävää. Okei, no mennään yhdessä. Et panikoi, jos mukana on toinen tyttö. Mä turvaan selustas. Mennään. Zombit! Mä tarvitsen jotain, mikä rikkoisi jään. No enpä tiedä jään rikkomisesta. Mä vaan sulatan tyttöjen sydämet. Mä en kyllä lämpene sulle. Voisit sä liikehtiä muualle? Susta ja musta tulis hyvä pari. Julia, mä menen tarkistaa mun meikit. Mä tiedän, että mun pitäisi olla sun tukena, mut joskus Harry vaan hiilostaa vähän liikaa. Toimisiko se muka? Kiitti, kun suostuit vaihtaa paikkoja. Toi valo korostaa sun silmien punaisuutta. Ei kivaa! Hei, kattokaa, mitkä torahampaat. Oot hassu, pidän siitä. Kylmä! Te siis tulitte kannustamaan Lorvista ja Kalmadonia. Sä? Romulus, sä tuut meille. Mä otan Jacksonin. Yes, en oo vika. Oletpas tavis, koska kukaan ei ota noita zombeja mukaan. Mitä sä haluat? Miksei ne pääse peliin? Zombit on surkeita polttokallossa. Kato. Mut on zombeillakin jotain taitoja. Ne kerää kärpäsiä ja rahaa itseään paikasta toiseen. Ai sä ja zombit vastaan me? Selvä. Voittaja on sit tiimin kapteeni pysyvästi. Ja se olen minä. Ja mä kun luulin, että sä oot fiksu. On mahtavaa, että sä puolustat jätkiä, mutta jos noi voittaa, zombien polttokallopäivät on siitä lähteen ohi. Mitä sä aiot? Zombit löyhkää. Nyt pitää tulletta. Täysillä. Sä oot Nero. Pelottaaks jo, luuserit? Antaa palaa. Mitä te ootatte? Oot vielä huonompi kuin luulin.
Nyt mä ymmärrän tätä lajia. Miten me voitiin hävitä zombeille? Nyt ne saa valita joukkueet, kunnes valmistutaan. Gulia, me mennään hyppytunnilla pirtelöille. Tuut mukaan? Dyys maksaa. Ai jaa? Eiku, jep, totta kai. Voi hyvä raa. Mitä niin muka kiire? Sä vaan istut siinä ja datailet ihan niin kuin aina. No, jos tuut järkiin, niin nähdään siellä. Kiire, just. Gulia, en tiedä mitä tehdä. Tarvitsen kampauksen ylikuraattorin tämän iltaisiin juhliin, mutta hukun paperitöihin. Kiitos, Gulia. Näytän upealta. Niin painis. Olet myös sievä. Jaden vuoro. Eikä, tosi kylmä. En tiedä miten, mut just hyvä. Spektra, koska sun seuraava juorublogi ilmestyy? Anteeksi, mut verkko on nurin. Sen korjaamisessa voi kestää. Se toimii! Mä voin vihdoin julkaista! Ai sullako oli siis kiire? Sähän et oo edes liikkunut! Ei tää koulu kuule kaadu nurin, jos sä pidät pienen tauon edes joskus. Oli mitä oli, sano äkkiä. Ai niin, et voi, sä oot zombi. Hei, se vaan halus kutsua sut bileisiinsä. Toralai, se halus vaan olla kiva. Ja paljonpa se auttoi. Ai bileet vai? Alkaa kasilta, mut zombit saapuu vasta 11. Ai sä muka yhtä nopea kuin mä. Lyödääks vetoa? Kuule hei, juostaan kilpaa koulun läpi herra Hakun luokkaan. Jos sä voitat, mä tarjoilen sun bileissäsi. Jos mä voitan, sä tarjoilet mun bileissä. Gulia ei saa nähdään mun bileissä. Sun on paras lähteä niihin heti, jos aiot ehtiä ajoissa. Gulia ei saa hävitä tolle kelvottomalle katille. Mulla on laserkynä. Mehän voitaisiin hämätä Toralla jahtaamaan sitä. Mä heitän sitä pirralla. Joko se on kyomatia. Tyypit, ei me huijata. Sen pitää tehdä se itse, eiks niin, Gulia? Gulia? Ei oo kiire. Tää homma on tassussa. Mulla on ihan mahtava otsikko sun haamujuoruilija-blogia varten. Zombikissojen leivissä kauden parhaissa juhlissa. Ja vaipta. Miten? Ai zombien pikaväylä vai? Jasso. Saako olla lisää piirasta, lurkit? No, ihan huumatonta. Ratkaisit Raimanin hypoteesin ja Fermatin teoreeman yhdellä yhtälöllä. Uskomatonta! Gulialla menee kohta 1 000 000 pistetä rikki kuolomies pelissä. Gulia on tosi fiksu, eikä? Et sä ole liian tyhmä Gulialle. Cleo, no onhan sillä niitä taikalitkuja, joo. Ehkä jotain älykkyysjuomaakin, mut ei se oo hyvä. No, olkoon. Cleo hoitaa superälykkyysjuomaa ja vastalääkettä. Tää ei pääty hyvin. Ajattelen, eli siis olen Gulian arvoinen. Ja nyt, jos leidit suovat anteeksi, pitää hurmata neitoa. Mainio siirto, vanha Veikkonen, mutta shakki. Kerrassa on upea kuningas avaus, ja silti shakki. Ja shakkimantti. Vastaväitteenne. Argumenttisi oli yksinomaan verbaalista briljeeraamista, jolla pyrit kompensoimaan banaalien aksioomiesi, sangen holistista vajavaisuutta.
Hautaniemen peloteknillisestä korkeakoulusta saavutaan katsomaan teoreemasi. Havaitsin pari epäjohdonmukaisuutta. Noin, korjattu. Missä Gulia on? Haluan selittää. Se ei tykkää susta enää. Oot tyly, omahyväinen. Mutta minähän olen Nero. Sitä hän halusi. Sä luulit, että se halusi. Se tykkäsi susta jo valmiiksi. Ja jos sä kerran oot Nero, mieti sitä. Jätit tän Cleolle. Vastalääke. Hyvä taikajuoma meni hukkaan. Se ei edes muista olleensa fiksu. Ei se hukkaan mennyt. Gulia muistaa. Onpa toi sun kone äänekäs ja hidas ja äänekäs? Miksi et sä hanki kommunikaattoria? Mä tykkään kirjoituskoneesta. Se toimii hyvin. Mut siihen ei voi ladata pelejä, niinku vaikka tätä. Miksiköhän Rakulaura ei tullut tunnille? Sattuikohan jotain? Mä näin sen viimeksi koulun pihalla. Se oli vähän muissa maailmoissa. Mitä sä teet? Lintsasitko sä pelin takia? Mä sammutan tän nyt. Hei, tuolla pomppii joku noita tai jotain. No heitä sitä taikajuomalla. Kato, mä näytän. Rakulaura ja sun sisko taitaa olla nyt ihan vähän pulassa. Claude? Oi. Te ootte pelannut jo ikuisuuksia. Nyt Frankie, tuu mukaan. Joo, liity meihin, Frankie. Te voitte noutaa nuo pikkulelunne rouva Vertalan toimistosta myöhemmin. Onpa kiinnostavan näköinen peli. Kato, uusi ennätys. Emmerikin kokeessa pitää sitten aina muistaa, ettei propaani saa koskaan lämmetä yli 900 asteeseen. Gulia, auta mua. Anna anteeksi, mutta tää epidemia on pakko pysäyttää. Sä lähetät viruksen kaikkiin muihin laitteisiin. Mahtavaa! Mä en tiedä yhtään, mitä se tarkoittaa, mutta kumpa se toimis. No, pelit on kai pelattu. Hei, kattokaa! Mä lahtasin uuden ohjelman. Vielä Angry Goldsiakin paremman. Gulia taas kehitteli projektejaan. Väärät kemikaalit sattui sekoittamaan. Hän edes ehtinyt virhettä miettiä ei, kun zombirytmi jo mukaansa vei. En kiistä, mä voittaisin outoa voimaa. Se helppoa on, kun se tanssia ohjaa. Saa nytkimään, loikkimaan, laahustamaan. Ja tanssia estä ei voi ovetkaan. Hän käytävään tupsahti hortoilemaan. Jäi sitä oppilaat muut vain tuijottamaan. Ja kun hän Lorviksen osui kesken villeimmän tahdin, tanssin huomattiin tarttuvan aivan kuin taudin. Pinkelo Shell sitten liittyivät joukkoon tanssin laahusta vaan kankeaan sekä outoon. Siihen jäänyt se ei haudan taakse se kestä, eikä kalmojen marssia mikään voi estää. Koulun he vaelsivat haparoiden ja zombien tanssia levittäen. Sitä kokeile vain, aika hauskaa se on. Se vain leviää kuin rutto tauttumaton. Ja pian koko koulun se valtaansa otti. Mut jokainen tanssi tauosta nautti. Ja tuli kaikilla, jos kerran on tauti tää. Zombeille bileet järjestetään. Aikanaan kun Gulian juhlat ne päättyi, hän parannuskeinoa etsimään ryhtyi. Yritti korjata virhetään parhaansa mukaan, mut vampyyriviitin vain onnistui luomaan. Muuttaa roskat puhtaaksi polttoaineeksi. Wow. Se on taatusti Gulian. Väärin mun. Tää hurveli-härveli tekee musta hullun tiedekilpailun kuningattaren. Valtaistuin on mun. Ei toi ole valtaistuin. Kyllähän mä nyt valtaistuimet tunnen. Veden vaikutus vessapaperiin. Voi Gulia, miten sä annoit Cleon huijata sua? Sun pitää pitää puolesi. Niin, sä et oo Cleon orja. Ei
siihen? Se tekee väärin. Tee asialle jotain. Cleo tippuu vielä korkealta. Kiitos. Niin, mun projekti on paras. Valtaistuin on mun! Cleo, se ei ole valtaistuin, vaan mun tiedeprojekti. Se on kosteutuskammio. Hyvästele kuivaiho. Ei! Kivaa! Toivottavasti sillä on vedenpitävää koko päivän kestävää ripsaria. Koska tää voi jatkuu koko päivän. Moi Gulia, mitä sä puuhaat? Päivää, olen minihirviön versio 1. Vautsi, mitä se osaa? Osaan laskea lyhimmän ja nopeimman reitin mihin tahansa Monster High luokkaan. Upea! Miten se toimii? Ai joo, sä laitoit asetuksista sen äähon täysille ja sen tunneälyn nollaan. Eli se on täysin looginen. Mennään! Näytetään sun sovellusta muille. Mä oon varma, että ne kaikki haluu oman minihirviön. Mä ymmärrän, miltä toi tuntuu. Moi Gulia. Joo, kyllä mä tunnille menen. Nyt on vaan niin upea keskustelu mun minihirviön kanssa. Joo, mut niin kuin mä sanoin, se oli tosi noloa. Mä tajuun. Joskus mäkin haluan vaan näytön säästäjän taakse piiloon. Se pisti vihaks. Mä halusin vaan... Rikko kaiken! Joo! Ei! Vau, minihirviö, sä ymmärrät mua ihan täysin. Älä! Ethän sä oo epäonnistunut. Se on upea keksintö. Minihirviö ei ehkä auta ketään ehtimään tunnille, mutta se tekee jotain vielä tärkeämpää. Sä teit sovelluksen, joka ymmärtää mun tunteitani. Ja se, että on joku, joka tietää, mitä mä tunnen ja ymmärtää mua, no, se on hieno juttu. Joo, ehkä se ei toimi ihan niin kuin sen piti. Mutta se on mahtavaa. Guliakin taisi löytää uuden kaverin. Laguna Blue tässä. Mä oon hirviövaihto-oppilas Australiasta. Tarkalleen ottaen suurelta kalloriutalta. Sukeltelu, lentopallo ja surffaaminen on musta hytisyttävän kivaa. On hyvä kaikessa, mikä liittyy veteen. Ja mä osaan puhua kaloille. Poissa vedestä mä tarvin kyllä aika hirveästi kosteusvoidetta. Ehkä mä oon kalakuivalla maalla. Mun kauhikset Draculaura, Frank ja Claudine saa mut aina viihtymään. Kato ihmeessä millaisia seikkailuja me ollaan jo koettu yhdessä. Te saatte vähän viillellä. Pienet vihreät toverit. Eikö sydämemme lyö samaan tahtiin? Eikö sama vihreä veri virtaa suonissamme? Tämä on niin väärin. Franki, tarvitsen sun apua. Selvä homma. Ojennan auttavan käteni. Hei! Ei hätää, pääsette vapaaksi. Hei! Minne kaikki menivät?
Halo, tunti päättyi. Hienoa. Missä ne on? Jossain mukavassa paikassa. Tässä kokeessa teidän täytyy pitää munavauva tehinä koko viikon. Pienikin halkeama ja 4 tulee. Rakastan munia. Näpit irti, Kuumakalle. Tehdäänkö vauvalle heti ihana meikki? Helpoin tehtävä ikinä. Tys, tee sun juttus. Muna ei saa. Kai toi lähtee viikossa pois. Jep. Pitäisiköhän teidän vaihtaa pareja? Miten niin muka? Kaikkihan tietävät, että merihirviöt ovat huonoja vanhempia. Väärin. Se on pelkkä kalajuttu. 7 päivää ei halkeamia tai reputatte. Sillä on vaan ennakkoluuloja. Me näytetään sille. Me ollaan parhaimmat vanhemmat ikinä. Eikö se ole Sepe? Halkeama 4! Itku. Mä en ymmärrä. Me tehtiin kaikki oikein. Mistä toit munat? Gargoilin pesästä katolta. Hei, meidän on ainoa, joka kuoriutui. Tiesin, että ollaan hyviä vanhempia. No, mitä sait esseestä? Pope sanoi, että sen pitää tavata mun vanhemmat ja jutella siitä. Voi ei! Huoltajaotusten tapaaminen. Niillä kestää kauan uida tänne. Tapaamista ei koskaan järkätä hyvien uutisten takia. Niinkö? Sä varmaan reputit. Ehkä sä jäät luokalle. Räkää, tää on karseaa. On ihan luuseri. Raasu. Tiedän, miten autettas? Hei, mä keksin jotain. Ope haluu nähdä vain jonkun perheen jäsenen, eikö? Ja sellaisen se myös tapaa. Ei mua. Me ollaan sen luokalla, se tunnistaa meidät. Eli kuka? Okei, muista Lorvis, oot Laguunan täti Lätäkkö. Ja sulla on 2 meriheppaa nimeltä Reino ja Pera ja asut jossain syvällä. Selko, oot Australiasta, joten aksenttia peliin. Miksi Lorvis on pukeutunut merimammaksi? Sen tapaamisen takia. Saat ihan kohta tietää, mitä Ope sanoo susta. Mitä? Tiedän, että yrititte auttaa mua, mutta jos mä aiemmin olin reputtamassa, niin nyt mut varmaan erotetaan. Olette varmasti ylpeä Laguunasta. Hän on paras oppilaani. Paras esse ikinä. No sepä oli yllätys. Sanoin, että Opella on hyviä uutisia. Toi koru on kauheen ihana. Eikö se ookin upea? Sain sen Claudilta. Saanko mä sovittaa? Okei, mut varo sitten. Voi ei! Se lensi syvään päähän! Anna anteeksi. Mä lupaan hakea sen. Ei, sä et nyt ymmärrä. Se lensi syvään päähän! Se on poissa ikuisesti! Mitä te puhutte syvästä päästä? Mä pudotin Drakulauran korun sinne, mut mä voin hakea sen. Et sä voi, koska se on syväpää! Miksi kaikkia pelottaa joku alta on syväpää? Syväpää! Frankie, Monster Highssa on koko maailman syvin uima-allas. Kukaan ei tiedä, mitä sen pohjalla vaanii. No, mä otan selvää. Mä hukkasin korun ja mä myös haen sen. Ei sun oo pakko. Mä voin sanoa Claudille, että mä hukkasin sen. Ei. Mä korjaan kaiken. Jos sä menet, mä tuun mukaan. En mä tajua, mistä ne puhui. Täällä on ihan kivaa. Kato mikä kukka. Ei se oo kukka. Ui! Se koru! Oota! Se meni tonne. Siellä on oikea aarreaitta. Hei Otus, tänne se koru! Frankie, anna olla! Frankie! Etkö sä tiedä, että sähköhirviöille ei kannata alkaa? Anna nyt! Tänne se koru! Voi kiitos! Yhteistyöllä me voitettiin pelkomme ja autettiin koko koulua. Kato! Oi, siisti! Mun T97X4 laskin. Oi, mä luulin menettäneeni sut muruseni. Upea, komea näkyy. Laguna, nämä treffit ei unohdu koskaan.
Moi äiti. Tai moi isä. Mä menen treffeille Lagunan kanssa. Mä tiedän, että se on merenelävä. Ja mä tiedän myös, mitä niistä sanotaan. Ei se ole sellainen. Se on ihana. Se on erilainen. Te väititte mereneläviä pahasuoviksi julmureiksi. Mut Laguna on herkin ja lempein hirviö, jonka mä tunnen. Pienet vihreät toverit, eikö sydämemme lyö samaan tahtiin? Eikö sama vihreä veri virtaa suonissamme? Ja te väititte kaikkia mereneläviä tosi petollisiksi. Mut Lagunaa uskollisempaa ja urheampaa ystävää tuskin on olemassakaan. Yritin niin kovasti. Jos se sai sut mokailemaan, älä tyrkytä ittees. Oo normaali. Oo oma ittes, niin sut huomataan. Joo. Guulia on tosi fiksu, eikä vain? Et sä ole liian tyhmä Guulialle. Mä korjaan kaiken. Jos sä menet, mä tuun mukaan. Yhteistyöllä me voitettiin pelkomme ja autettiin koko koulua. Mitä? Vieläkö te jauhatte noita teidän kuluneita kaunojanne? Te ootte väärässä. Enkä mä lakkaa tapailemasta sitä. Teidän pitää nyt kai vaan päästä siitä yli. Ups. Multa jäi jotain. Noniin, moi. Mä palaan pian. Anteeksi, että kesti. Missasinko mitään? Nää, mä ajoin kysyä, oottaako Sirena Uudenvuoksen aattoa jo innolla. Ai, mitä? Etkö tiedä? Sä oot merenneito. Joo, mut vaan äidin puolelta. Mun isä on haamu. Ne on tarkkoja siitä, ettei tuputa mulle liikaa kummankaan puolen verinteitä. Uudenvuoksen aatto on merenneitojen koko vuoden mahtavin juhla. Jokavuotinen pyrstöpallomatsi on kiva. Mut bileet pääsee vauhtiin vasta, kun aletaan tanssia. Toi kuulostaa hauskalta. Toihan on pientä. Minotauripäivänä vietetään koko päivä puskien! Uudenvuoksen aatto voi silti olla siisti. Siitä tulee vähän mieleen kaapujaiset. Mitkä? Ensin me ripustetaan koristeita kaapujaisppuuhun. Ja sitten sotketaan ja herkutellaan koko yö. Mä en tajunnut, että me ollaan kaksikin noin upeata verinnejuhlaa. Mä tahdon viettää molempia. Loistavaa! Ne on tänään! Hei Kai! Juhli ihmeessä Lagunan kanssa tänään. Ei, sähän halusit niin kovasti näyttää sun juhlan Sirenalle. Sun pitäisi juhlia Spectran kanssa. Missä Sirena oikein on? Mä luulin, että sun luona. Sirena! Sirena! Täällä! Me ollaan etsitty sua ympäri koulua. Miksi et sä tavannut kumpaakaan? Mulla oli kiire, kun tein tätä. Wow. Tää on Uudenvuoksen aatto. Ja kaapujaiset samoissa juhlissa. Yhdistelmä, niin kuin mä. Ja parasta tässä on, että me voidaan viettää sitä yhdessä. Upea hyppy, Laguna. Vaikea uskoa, että nämä on mun vikat harkat ennen kuin mä menen hirviövaihtoon. Mut mieti, miten kiva on mennä kouluun Madridiin. Teitä kaikkia tulee kyllä ikävä, varsinkin Kidusta. Toi uusi tyttö Lorna saa kyllä rehkiä suomut hiessä, kun se tuuraa sua. Hei Kidus, mennäänkö tänään shoppailemaan? Kidus, sä lupasit jo hoitaa mun kanssa sen jutun. Just sen jutun. Käyhän se. Toki. Kiitti, kun ymmärrät, Laguna. Vau, sun poikakaveri viettää aikaa toisen kanssa. Eikä se haittaa sua? Miksi haittaisi? Mä olisin kade. Siis tosi kade. Siis tosi superjätti, sairaan, mega kade. Selvä, perille meni. Ootko kade? Tietenkin mä oon kade. Anteeksi, mut kun Kiduksen porukat riemastuis, jos se vaihtais mut Lornan kaltaiseen järvihirviötyttöön. Miksi et vaan kysy? Koska se luulis, että mä luotan siihen. Ja mä luotan. Eiks niin? Ja nyt me seurataan niitä. Vai mitä? Kyllä, mennään. En saa selvää, mitä ne puhuu. Mitä siitä, että me ollaan eri maailmoista? Me kuulutaan yhteen. Ai, Laguna. Serena. Kidus. Serena.
Laguna tietää jo, mitä te kaksi ootte puuhannut. Ai siis Lorna ja Finn? Aivan. Ai kuka? Sen poikakaveri merestä. Tietty! Se on suolaisen veden merenpoika ja mä taas on järvihirviö. Niin kuin mä ja Kidus. Ja Kidus yritti auttaa sua kertomaan siitä sun järvivanhemmille. Niin, mulla on ollut vaikeeta kertoa mun isälle. Anteeksi, että mä omin Kidusta niin pitkään. Mä en edes huomannut. Eli mitä te siis teittekään täällä? Mun piti antaa sulle tää, niin että sä muistat mut. Voi Finn, jos Kiduksen ja Lagunan juttu toimii, kyllä meilläkin on toivoa. Jätetään ne kahden. Voi Kidus, kumpa sä näkisit miten kaunis koulu Don Quixote High on. Armottoman akateeminen mesta. Arvasin, että Mad Red sopisi sulle. Joo, mutta on tosi ikävä sua. Niin mullakin on sua. Mut hei, on mulla sentään tää näkinkenkä muistona. Kun Vertala lupasi, että me saadaan puutarha käyttöön kevätkammotansseja varten, se ei maininnut, että meidän pitäisi sitä ennen hoitaa se kuntoon. Eihän tää nyt niin kamalaa oo, Cleo. Kato nyt, miten kivaa kaikilla muilla on kasvien keskellä. Varo, Lorna. Se on koko puutarhan harvinaisin kasvi. Raatokukka, ja se kukkii vaan kerran 13 vuosisadassa. Me päästään ihailemaan sitä kevätkammotansseissa. Harmi vaan, ettei Laguna ole täällä näkemässä. Ai niin, se on vielä vaihdossa. Voi, Kidus. Mä ymmärrän hyvin. Mun oma poikakaveri jäi kotiin Rotlandiin. Ai, mikä sattuma? Ai, kun pitää mennä. Lorna! Viesti sen poikakaverilta. Se pisti välit poikki. Ja tehdään jotain. Lorna ei saa jäädä sisälle synkistelemään. Tanssit on tulossa ja me pidetään huolta, että se viettää mahtavan illan. Operaatio meidän Besties McNessin pulassa alkaa nyt. Hei Lorna, jos nyt sulle tekis hyvää viettää aikaa ihan vaan meidän tyttöjen kesken. Ai, niin ja Kiduksen. Mä en tuu ulos. Quel désastre! Lorna, me koottiin täydellinen paketti sydänsuruja potevalle kauhikselle. Suomuja helliviä meikkejä, 4 teinihirviölehden vuosikertaa ja isoin jätski, joka me näin lyhyellä varoitusajalla löydettiin. Ei kiitos. Kohta mekään ei nähdä sitä raatokukkaa. Mulla on idea. Lorna, voitaisko me jutella hetki? Tänään on ne kevätkammotanssit, eli mitä jos sä tulisitkin mun kanssa, niin kuin kavereina? Sä oot niin hertainen, Kidus. Ja Laguna on tosi onnekas. Joo, mä lähden sun kanssa kavereina. Mut mitä mä paan päälle? Ja tätä tanssiliikettä mä taas kutsun merietanaksi. Voi Kidus, kiitos, että suostuttelit mut lähtemään mukaan. Juhliminen auttaa ja ystävät. Ja me päästään vihdoinkin näkemään, kun raatokukka kukkii. Joo, haukotus. Oikeesti tyypit. Mä näin sen kerran ja uskokaa pois, raatokukat haisee. Antaa kaikkien kukkien kukkia, Cleo. Ja sitä paitsi mä olen kuullut, että se on koko maailman kaunein näky. Harmittaa vaan, ettei Laguna ole. Kidus! Mitä te teette? Arvattaanko palassi puhjastaa? Huono ajoitus. Kidus, miten saatoit? Laguna, ei tää oo sitä, miltä näyttää. Se näyttää ihan siltä, että Kidus vei Lorna McNessin kevätkammotansseihin. Eiku joo, se on just sitä, miltä näyttää. Ei, Laguna, mä voin selittää. Älä! Mä tulin vaihdosta etuajassa, että voisin yllättää sut täällä tansseissa. Ja täällä sä olitkin, tanssimassa toisen kanssa. Mun pitää mennä. Laguna! Raatokukka, vihdoinkin se kukkii taas 13 vuosisadan jälkeen. Toivottavasti tää on eri maata kuin se kukka, jonka mä näin viimeksi. Se rehu löyhkäs. Laguna, mä pöysin Lornaa tansseihin ihan vaan ystävänä. Sen poikakaveri jätti sen, ja silloin jokainen tarvii kauhistensa tukea. Eikö? Se oli kauniisti tehty. Anteeksi, että mä räjähdin. Mä vaan olin jo kuvitellut koko illan valmiiksi etukäteen, kun mä yllätän sut ja juoksen sun syliin, kun me nähdään, miten raatokukka vihdoin kukkii. Voi kauhu! Se raatokukka! Kidus, nyt on kiire! Mä oon mieluummin tässä, sun luona. Oi Kidus, tuu jo! Se auki!
Täällä on jotain. Jotain. Vai joku? Se on joku tyttö. Se ei ole mikä tahansa tyttö. Tervetuloa Monster Highiin. Sä oot kunniavieras. Toi on Amanita Nightshade. Ai bileet mulle. Älkää suotta. Tai oikeastaan joo, parempi näin. Mä oon aika tärkeä. Cleo Denial. Pitkästä aikaa. Tunnetko sen? Meillä kahdella on pitkä historia. Oltiin kryptiksiä kauan sitten, tosi kauan. Ja se on pitkä tarina. Cleo Parka, vieläkinkö seinäruusuna? Etkö löytänyt deittiä? Itse asiassa tää on mun poikakaveri Deuce. No hei, käärmeletti. No moi. Cleo, voi kai varastaa siltä yhden tanssin? Mehän jaettiin muutenkin aina kaikki sun jutut. Cleo, auta nyt mua. Saanko mä tän tanssin? Ja kaikki tulevat tanssitkin. Tietysti. Ihanan kammottavaa kevättä. Seuraava. Kutsuksä mua? Sori, mä en osaa zombiita. Cleo, kirjoittaa nyt huolikirjaasi. Hei, sain just huolikirjan. Haluatko nähdä? Me näytetään hyviltä. Ehkä myöhemmin. Meidän pitää lukea purologian kokeisiin. Mä osaan alkuaineet takaperin. Haluatteko te kuulla? No, on myöhässä. Siitä yhdestä jutusta. Hei, onnea! Huolikirjassa on teistä kahdesta tosi hieno kuva. Eiks ookin kivaa? Mahti. Meidän tähdet on saapunut. Ei koko aukeaman susta ja kiduksesta. Kaikkeen pitää tietää, miten hyvin te ootte yhdessä. Ja ne tietää. Huolikirjoihin kirjoittaminen oli raskasta. Kuuluisuuden kirous. Herra Mätä, sä sait kuolleet kielet taas eloon. Olenkin oppinut ne elävinä. Neiti Denial, jos ajattelit käyttää noita johonkin valmistujaisjekkuun, niin suosittelen, että harkitset vielä. En taju, mistä pallot tuli. Meidän on paras pitää kauhusakkia silmällä, herra Mätä. Tää on mun suosikki. Mistä sä tykkäät? En tiedä, ne kaikki on karseita. Tiedän. Kalan silmälinssi ois. Kuule, mun pitää kertoa sulle jotain. Okei. Mä en kertonut vanhuksille meistä. Valehtelit sä? Miten saatoit? Sä tiedät, mitä mieltä ne on meressä asuvista. Ne uhkas lähettää mut sisävesioppilaitoksen, jos on sun kans. En voinut muuta. Myöhästyn kokeesta. Laguna, oota! Kinnat pois. Koepaperit tänne. Miten meni? Kuin arkun naulan kantaan. Mattia Gargoylin munia. Suunnitteleeko kauhusakki jotain, josta pitäisi olla varuillaan? Ei, sir. En tiedä, mistä nämä tuli. Etpä tietty. Mä tiedän, mitä tehdään. Aiotko kertoa vanhuksille? En, mut mä en näytä huolikirjaa niille. Niitä ei tarvitse tietää. Sä oot joko tässä asiassa niitten puolella tai et. Jos et, niin sun pitää tehdä asialle jotain. Sen sijaan, että oot ku säikkysilakka. Enhän mä edes enää tunne sua. Multa puuttuu enää vaan Kiduksen ja Lagunan nimmari. Hei, odotit tän. Hei, ei tää on mun. Mikä se on? Hajupommien teko-ohje. Outoa. Jos kerron, niin lähettää mut pois. Sit menetän sut ikiajaksi. Älä tee sitä mun takia, vaan itses. Niiden ennakkoluulot ei saa rajoittaa sua. Kirjoita tähän. Joo. Tänä vuonna ne laittaa huolikirjan nettiinkin. Mitä? Joo, ne mailaa siitä kaikkien vanhemmille. Eikö se ole siistiä? Musta se on. Onko susta, uintikamu?